Terve ja heipä hei, se on Sakke Place täällä taas. Tervetuloa tänne Liitynnäiset Mies ykkösen pariin, osa kolmosen pariin. Tosiaan viime kerralla meidät napattiin häkkiin, sitten me kohdattiin se uudestaan se ihmeen. Ilmeisesti sitten se oli sokee, mutta kuulee hyvin se joku hirviö. Ja sitten me saatiin kunnon ihmeen ruikulihalvaus, kun se alkoi jahtaa meitä. Sitten me tiputtiin venttiin ja ilmeisesti se on meidän yläpuolella, kun tuolta tipu kenkä tuohon, kuten näette, se on kenkä tuossa ventissä. Joten tosiaan se varmaan on tuo mun yläpuolella tällä hetkellä, en tykkää yhtään. Tosiaan jatketaan meidän seikkailua, eikä tässä nyt oikein muutakaan. Mennään tänne, mä otan milloin sitten meidän sytkäri, että näkee jotain. Toisaalta, no onko täällä aika valosaa silti? Tai no, valosaa ja valosaa. Mä oon ihan varma, että se jumpscare nyt jossain kohtaa näistä. Mä oon aivan 100 varma. Okei. Video on niinku hänituskin alkanut, niin mä jotain kenkiä paljon. Pääsis mä pois? Okei, täällä on paljon kenkiä. Miksi täällä on just nimenomaan kenkiä? Kenen kenkiä nää on täällä? Miksi musta tuntuu, että täällä kenkkien sijassa on joku hirviö? Okei. Mä oon vähän jänskättää. Hyi! Apua! Juokse siksi! Hyi! Mä jotenkin arvasin to. Mä en muistanut yhtään, mutta mä jotenkin arvasin tää. Hyi! Sinä siellä! Kuka siellä kenkiä sijassa ryömii? Voit alkaa oikeasti joku hirviö vaan ryömiä suosa. Menee 200 kenkiä sijassa. Ja miksi teillä on näin paljon kenkiä? Herran jumala. Okei, eli se on mun alapuolella ilmeisesti nyt. Eli hypätään tonne. Hyi, ei. Mä kuolin. Se vaan vei mut mukanaansa. Okei, me ei nähdä minkälainen kenkähirviö tuolla. No niin, yritetään uudestaan. Tässä pelissä on ihan törkeen pitkät latausajat. Siis mä oikeesti vitsailen, tässä on aivan törkeen pitkiä latausaika tässä pelissä. Noni, ryömissiks. Sieltä se tulee. Noni. Juokse. Tänne. Eli jos mä menen suoraan tänne, ehkä se auttaa. Siellä tonne alle. Ylös. Hyi, itto, toi on kyllä kriipiä. Okei. Eli tonne. Miten mä tonne pääsen ilman, että... Oi, tää mun varjo on siisti tuolla taustalla. Pystyinkö mä ottaa tämmöstä kenkää mun käteen? Hyi, että. Noni, niin mä oon entistä kusemmassa. Mä ajattelin, mä voisin ihan rahoittaa sitä jotenkin kengällä. Miten mä pääsen niinku tonne ilman, että se... Otetaan vähän vauhtia. Noni. Eihän mä voi päästä tänne nopeammin. Juokse. Oi, että toi oli lähellä. Mennään tänne. Että toi oli lähellä. Toi oli niinku, ei ollut niinku yhtään lähellä tai mitään. No niin. Okei. Tää on kattovuoto. Tää on näitä hirtettyjä rottia. Viimeksi kun mä näin hirtettyjä rottia, niin mä joudun sinne häkkiin ja se ihme sokee papparainen varasti. Siis niinku lähti... Oi hetto! Hyi jumaa kauta! Hei, miksi peli? Okei. Onneksi mä olin valmiiksi juoksemassa. Mä yleensä aina juoksen tässä pelissä. Juokse siksi! Juokse! Hyi saakeli! Sillä on pitkät kädet. Hetkinen, mikä tää on? Tää on hissi. Tuleeko se tänne? Oi, se tulee tänne. Mennään tänne. Okei. Tätä on aika huono paikka. Sitten mä oon tehnyt kivetä tänne ylös. No, niinku tohon ylös. Ei sillä tota hissin käynti. Onks sä tosissa? Niin siis hyvä puoli tässä pelissä on myös se ainakin minulla, että kato, mä juoksen aina tässä pelissä, jos on pitkä käytävä. Tai ylipäätänsä... Itto toi kyllä lähellä. Niin mä juoksen aina, niin mä ikinä oon niinku kävelle tässä pelissä. Hitto toi... sanoit, että mä taas sanon teidän ruikulihalvauksen. Hei, tonttu. 2 tonttua, vai mitä ikinä onko, puutarhatonttuja. Hei, ne pelasti mut, kiitos. Kiitos, tontut. Ilman teitä, jos mä oon löytänyt tätä laatikosta vai missä mä onka. Okei, voiko mä niinku heittää tohon nappiin jotain? Tuski, ehkä mä menen vaan tänne. Kohta se on tuossa eessä. Ja mä voin mennä näin takaisin. Ei sinua. Ei. Mä vihaan sua saakeliin leluapinonaattorin oikeesti. Mitä mun tää tehdä? Niin mä aloitan ton meluamaan. Mitä mun pitää tehdä täällä?
Pysyks mä siirretään tätä jotenkin? Saanko mä tätä kiinni? Ah, sitä voi tönäyttää! No niin, mä tönään sitä. Okei. Okay. Ah, okei. Okay. Mä aloin miettiäkin, kun toi... No joo. Okei, okay, nyt me ollaan niinku lattian alla. Tähän on vielä parempi. Nyt se hirviö löytää mut vielä helpommin tää. Mitä noin nuket on hyvin? Sä et tiedä, että mä oon täällä. Ja mä en ala kyykkiä täällä. Mä aina juoksen. Okei, en mä juokse. Mä kävelen tällä kertaa. Joku tyypit varmaan vetäis niinku kyykylteen täällä, et ei kai se enää mua. Mä kävelen. Mä oikeasti jaksa kyykkiä täällä. Ja se on, jos on sokee, niin siinä tää mun sytkärin valo mitenkään. Tai sota, miten se nyt lattialla pikään näkis tätä. Hetkinen, tää oli umpikuja. Esimerkiksi täältä jotenkin. Eihän täällä näe mitään! Mitä mun pitää tehdä? Hetki, onko tässä tämmönen... Joo, tässä on tällainen. Heitetään se. Miksei mennyt rikki? Yleensä kun näitä heittää, niin saa jonkun latausmerki. Noin. Eli, jos täällä oli umpikuja... Siksi älä nyt mistä puuta päätä, menee hermot sinua. Hetkinen. Eivät tästä... En mä uskalla mennä tän. Okei. Okay. Hyvä. Hyytetä näitä nukkeja paljon. Ei, mä laitan yhden nukeen! Mä kaadoin yhden nukeen! Tai apina. Kiipee siksi! Kiipee! Mä laitan yhden apinaan. Apua! Tuosta tippuu tämmönen esine. Oh my god. Sä tiedät, että mä oon... Hyi, saakeli! Tönää. Hitto, se oli taas niin lähellä. Mä vähän se osuin yhteen, että se apina alkoi pitää ääntä. Ja sit tämmönen yksi laatikko tippui, niin sit tiesi, että mä oon täällä. Ja uudestaan venttiin. Siis mikä tässä pelissä on? Nyt on pelissä kakkossa mennään paljon muualle, mutta tässä pelissä mennään koko ajan venteihin. Mä vihaan näitä venttejä. Oon tää nyt siinä omalla tavallaan kriipiä, mutta niinku... Hetkinen. Mulla on kaksi kysymystä. Mulla on kolme kysymystä. Missä mä oon? Mikä saakelin korilla toi yhtäkkiä on? Kolmanneksi, miten edes pääty tänne? Sehän oli just äsken tuolla. Videopelien logiikka. Näköjään tuossa on niinku kiipeä kuin korilla. Sehän on mahtavaa. Mä rakastan tätä vihollista. Ja jos mä en ehdy tätä voi tönätä, ei oo voikki. Ton se kyllä kuuli. Tuleeko se sieltä? Se taitaa muuten tulla. Joo, siellä. Se ei tiedä, että mä oon täällä. Mä voisin mennä vähän lähemmäs, koska mun pitää varmaan mennä tonne. Mitä? Mitä se tekee? Mikä toi ääni on? Okei. Okay. Eli jos siis tuolla hirviö on sokee, mutta se kuulee erittäin hyvin. Eli mä nää lattiat narisi, eli mä veikkaan, että tää matto jotenkin auttaa mua. Jos en oo oikeas... Tai siis jos en ole väärässä. Moi! Missä täällä on niinku semmonen piilopaikka? Täällä on paljon kelloja. Hyvin alattu tänne. Häh? Eikö se kuule tällä hetkellä? Okei. Okay. Mä tajusin. Niin, tehkää se ääni. Tee se ääni. Äkkiä. Noni. Toho. Nyt se ei kuule mitään. Joo. Näin ne putselta hoidetaan. Hyi, se tulee taas sieltä. Mitä perkuule soikoo? Ei tällainen saa tehdä pelintekijät. Mä pelottaa. Tänne mä pelaan kauhupeliä, niin... Mites mä... Mikä tää oven ongelma? Se taas mennä jotenkin lukkoon. Missä mä oon? Onks tää joku... Onks tää pieno, mikä vaan... Roikkuu ilmassa. Videopelien logiikka. Siis mulla on tässä sytkäli, miksi mä voin tehdä jotain tuhopolttoa tänne oikeasti. Tänne tosiaan mä itse kuolisin siinä ja... Jos mä nyt ihan väärässä oon tähän mennessä, niin tämän pelin idea on luultavasti... Kiivetä tuonne ylös, ei vaan. Tämän pelin idea on luultavasti päästä pois täältä laivasta vai mikä? On tää kyllä, mä uskallan sanoa, että tää on laiva. En mä nyt sata varmaa, mutta niinku... Aika varma. Mulla on semmonen muistikuva. No. Eli täällä on, joo, joku on sitannut vaan tommoitteen
pianon tuohon roikkumaan. Ja toi muuten liikkuisi tuo piano, jos ei olisi laiva. Eli tydin. Hei, tässä on tämmönen kynttilä. Laitetaan meidän checkpointti siihen, ei tarvitse mennä jotain kauhukohtia uudestaan. Aha, tässä on piano. Onks mä niinku... Soitetaan ukkonnoa siitä. Hetki, mä pääsen hyppää. Noin. Eli tämä menee vuorotellen tonne, vuorotellen tänne. Eli me kiivetään tonne. Vitsi, tää laiva tai mikäkin onko. Kyllä tää on laiva. Niin, tää on väkisin laiva. Niin, vitsi, tää on kyllä korkee. Nää kirjoja tippuu aika kivasti. Te ette tiedä paljon mun sydän äsken pomahti kurkku, kun mä näin ton tyypin tossa. Hitto! Mun sydämeen sattuu. Että mä säikähdin. Mä en pitänyt ääntä yhtään, mutta ai hitto, mun sydän pomahti kurkkuun. Okei, niin totta kai se on täällä, missä mä oon toi hirviö. Mä en tiedä, mikä ton oikein nimi on. Ehkä pitäis googlettaa tai jotain. Eli tohon vaatii semmoinen vivu, tämä niinku I like to move it, move it. Alan pyörittää. Selvä pyyteli. Tässä on matto, eli sen ei pitäisi kuulla mua. Hypätän tosta. Okei, mä alan nähdä silmissä, niin mitä mun pitää tehdä. Hetki, voinko mä kivetä tänne ylös jotenkin? Mä en pystynyt kivetä tänne ylös, mä en tiedä miksi. En mennä tonnekaan haluun. Mä kokeilen vielä uudestaan. Vai eikö mun pidä mennä tänne? Tai ainakin näyttää. Nyt se käveli tänne ylös, okei? Ja totta kai se tunnustelee näitä hyllyjä. Siis ihan just silloin, kun mä oon täällä toi tunnustelee näitä hyllyjä, sillä onpa hyvää puuta tää. No mä sanoisin, että ei voi olla puuta, mitä tää on, jos se kuulee mun askeleet tästä. Sori! Itse voi tietää, että mä oon täällä. Hitto, se on kyllä lähellä. Okei, nyt riitti, nyt mulle riitti. Tossa meni rajat. Oliko kyllä... Tietäisitpä paljon mulla äsken ahdistu tossa juuri. Hyi hitto toi ahdistuksen määrä. Noniin, nyt kiipe meni ylös. Totta kai sitä takaisin tänne just silloin, kun mä oon täällä. Eli jos mä harhautan sitä. Voisi jos mä... Tiputa semmonen. Noin. Simmataan tästä tän... Vitsi, mä saan hämätä näitä tyyppejä. Otapa kuule ruukku pää! Meni harmi, että meni. Harmi, että meni ohi! Hyi jumala! Okei, tää on ihan hirveä vihollinen. Alas. Tää? Mä taisin rikkoa tän peli. Se ottaa musta kiinni, mutta en kuole. Okei. Okay. I'm invisible. Apua! Siis eikö se voi ottaa mua kiinni? Mä taisin rikkoa tän peli. Mä haluan, että se ottaa mut kiinni, koska mä haluan, että peli menee rikki. Noniin, take me! Nyt se otti mut. Toi peli taas mennäisikö rikki tai jotain, kun se otti musta kiinni, mutta mä en kuollu. Ja minä olin legitti mies. Minä en tiedä, miten se tuli tonne... mistä se tiesi, että mä oon justiinsa tuolla ihmeen pöydän alla? En tiedä, mutta hitto, mulla tuli kyllä paniikki tossa äsken. Hitto, tää peli ei oo hyvä mun sydämelle. Ja mitä vielä? No hitto kolmonen, niin hitto. Niin. Mene sinne. Äläkä seuraa mua. Otan tosta toi. Heitetään se tonne. Sitten mennään tänne. Se ei voi mitenkään tietää, että mä oon täällä. Tuon se kuuli, okei. Okay. Kiivetään ylös. Kiipee jo nopeammin! Se on tossa! Jesus Christ! Okei, okay, tässä on se mun vipu. Miten mun pitää tehdä? Tossa on nappi. Voinko mä... Mitä hitto, okei? Okay. Eikä se tuu tänne nyt. Tän on mitä luulet? Mä vien tosta tän. Mä munkitan tän pelin ihan täysin. Okei. Okay. Eikö oikein hyvä TV-show? Noni.
munkin tuon ihan täysi. Okei, mä voin näet sinun nappia ja laitan TV:n päälle. No, kai se on sitten jotenkin mun selviytyjä vaistot. Noniin. Nyt mä en halu. Mulla on ollut checkpointia pitkään aikaa. Se muuten kuulee tää. Okei. Mä oon aivan varma, että toi tyyppi hirviä kuulee tää. Noniin. You can't get me. Noniin. Siin mä menen tonne, heti mä pystyisin. Liikuppa tänne, sinne päin. Näin. Yes, toi oli ihan hirveä kohta. Mulla meni tässä joku 6 minuuttia ainakin mennä toi läpi. Okei. Se jotenkin kuuli mut aina, kun mä tiputtaudun sinne yhdestä kohtaa alas. Ja mä vannan, että se hirvi, jos se hirvi on täällä just nytten, niin mitä bullshittia tää on. Okei, eli... Mä en varmaan voi mennä tohon. Hypätäänpä tänne. Joik! Noin. Tässä on tämmönen kuin junaraata tai tämmönen. Okei, mä en tiedä. Ahaa, hetkinen. Tässä on tää junarata varmaan ihan syystä. Eli pitäisikö mun niinku mennä tästä. Ja sitten ottaa. Joo, tästä pitää ottaa kiinni. Okei. No nää on mun selviytyjä vaistot. Ei mä voi mitään, että on niin hyvät välillä. Mut sitä mä en ymmärrä, kuka toi hirviö bukas sillä, että se yritti ottaa musta kiinni, mut se ei ikinä toiminut. Eli jos mä saan mennä tohon juttuun, mikä tossa on. Se on mun selviytyjä vaisto. Mä tönään tän. Tonne. Nää on ne mun selviytyjen vaistot. Onkohan se tän videon nimi? Ei varmaan. Hyvoi! Pum! Noniin. Mitäpä? Mä olin kyllähän taas niin lähellä hypätä tonne alas. Mikä kusipää kusetusovi toi jo? Mä avasin ovea ja menisin tippu heti rotkoon. Tuo meni jotain ruumissäkkejä. Viimeosassa myös huomattiin, kuinka toi ihmeen hirviö, pitkäisinen hirviö. Laittaa lapsia, jotka on häkissä, jotka se on napannut ruumissäkkeihin. Ja tää paikka on aika epäilyttävä, minne mä oon menossa. Ventti, okei. Okay. Ventti ei ole yhtään epäilyttävä ikinä. Ellei se tuu tuolta ylhäältä taas tänne alas. Se teki sen jo kerran, miksi ei voi tehdä sitä toista kertaa. Mä oon valmiina juoksen. Kato, ei tarvitse mennä juosta, ei se tullut sieltä. Valoa, hasan checkpointti. Yes! Toi checkpointti on kyllä. Toi on tarpeen. Vittu mässä! Jesus Christ. Ei se sai mut kiinni. Sori, että mä kiroilin katsojat. Mä oon erittäin pahollani. Tiettikö mikä tässä on oikeastaan hauskaa, että mä kiroilin? Tuossa säikäytyksessä. Mä en edes säikäytänyt tuon hirviön käsiä, vaan sitä rottaa, mikä siinä maassa oli. Kyllä. Se rotta, mikä tuli sieltä kolosta. Mä säikähdin sitä. Ja millisekunti sen jälkeen se käsi tuli sieltä. Mä en edes säikäytä sitä kättää, vaan säikäin sitä rottaa. Se rotta vaan oli jotenkin niin pelottava. On edes mun checkpointit tässä ihan vieressä. Eli mä veikkaan, että mun pitää vaan juosta. Tai jäädä tuohon odottaa, että sieltä takane pois tosta. En oo varma. No niin, ihan mä oon kuollut tähän maahan. No niin. Valoa kansalle, jotka se tarvitsee. Eli uusi yritys. Siinä on mun checkpoint, joka oli aika jännä. Eli pitäis mun vaan jäädä odottaa? Mä en tiedä. Mä oikein voin mennä tästä ohittekaan, ainakaan äsken se ei toiminut. No niin. Mä en tiedä, mitä sä takana teet, kun sun kädet on näin pitkät. Jesus Christ. Millä mun pitää niinku juosta ton ohitte, jos ei ota käsiä pois? Nyt ei ainakaan. Hyvä, näin. No niin, tilanne päivitys. Mä huusin tuolle rotalle just äsken, koska se säikäytti mut. Toi video jotenkin pätkäsi just äsken. Mä en tiedä oikein mitä tapahtui, mutta nyt se pitäisi kuvata. Toivon mukaan. No niin. Mitä vittu? Miten? Näkiks toi mut? Miten toi? Mä oon toi hirvi on sokee. Ainakaan sillä ei ole silmiä tai mitään, mutta miten sä tiesit, että mä oon tossa? Noni, juosta. Tää alkoi aika yhtäkkiä vaan. Noni. Juokse 6! Juokse 6! Okei, se on. Miten se on noin lähellä mua? Jeez, tänne. Okei. Minne muuta mennään? Tässä on tämmönen luukku. Hyi, se on. Mikä tää olevinaa? Miten mä saan ton luukun auki? Vai hetkin, apua hyläs, apua, sen käsi tulee tänne. Se pitää kiinni tuon. Hetki, mä en ihan varma. Se pitää kärillä kiinni tosta jutusta, missä sen
Wait. Mulla on idea. Mulla on idea, mitä mun pitää tehdä. Mä en oo ihan sata varma. Apua. Mä en oo ihan sata varma, toimiiko tää. Idea, mikä mulla on. Mä en tiedä yhtä toimiiko sitä, mutta... No, elämä on kokeilua. Eli kato, se pitää tosta kiinni. Mä en aika pysty karkaan tätä mitenkään. Ainakaan en usko. Eli otaks mä tästä kiinni? Joo, okei. Okei, eli toi on... Onks tää niinku boss battle sitten? What? Mä en tiedä, että tässä Little Nightmares 1 on boss battle. Ainakaan mä en muistanut yhtään mitään semmoista. Okei. Eli mä muutin vetää tosta. Se meni vähän rikki. Ei, ei, perhana! Ei! No okei, saa mut kiinni. Mä yritin päästä ottaa sitä uudestaan kiinni, vetää sitä juttua irti, mutta se oli just menossa katsoa, että se ei romahda se, sen käsillä. Oli just menossa tekemään julmuuksia, mutta ei viittinyt. Noni. Ei, ota kiinni! Yes! Mitä? Jyi! Ei. Otan ohjaimen pois kädestä. Mä just äsken katkasin sen kädet. Tässä. Siinä olet käsi. Haluatko käsi hierontaa? Hyi hitto, mä oon sairas ihminen. Mä just katkasin sen kädet ja mä kuulin sen tuskan huutoja. Tää on vähän niinku liittynyt myös kakkosessa se ihme, kun se tohtori menee sinne uuniin. Ja se on mutta tällä kertaa siksi on lämmittämässä käsiä sillä. Mutta kyllä on. Aikaa lötkyt kädet sillä. Tää on niinku vähän, toi hirviö vähän niinku se opettaja, mutta niinku pitkällä käsillä eikä pitkällä kaulalla. Okei, niin päästiin luultavasti eroon siitä ihmeen. Ehkä. Luultavasti päästiin eroon tosta pitkäkäsisestä hirviöstä. En tiedä vieläkään mikä ton nimi on, mutta eikä sillä mitään väliä, koska sillä ei ole enää pitkiä käsiä. Nyt se on kädetön. Se on sen nimi, jos me nähdään se vielä. En mä tiedä, kuoliko se tuskaa vai elääkö se vielä ilman käsiä, mutta sillä on varmaan rankkaa. Se saa varmaan potkut sen duunista sen takia, että se ei enää voi laittaa noita lapsia ruumissäkkeihin ja sun muuta. Okei, missä me ollaan ventissä. Okei, mä menen vielä vähän matkaa eteenpäin. Tästä tulee varmaan vähän pidempi video, mutta no can do. Eli tänne ylös. Mä haluan mennä vielä vähän matkaa eteenpäin. En mä tiedä, onko tässä pelissä samalla lailla kuin Linnanmäessä kakkosessa, että tässä on niinku vihollisia niinku tiettynä niinku, vähän niinku chaptereita, niinku lukuja. Jos toi oli vähän niinku ensimmäinen luku, mikä meillä oli äsken, niin se on luku 2 ja luku 3. Koska Linnanmäessä 1 oli luku 1, oli se metsästä ja metsä. Luku 2 oli koulu, missä oli se opettaja hirviö, ja sitten oli tohtori, joka oli luku 3, eli chapter 3. Mä en tiedä, onko pelissä semmoisia systeemejä, mutta voisin uskoa, että on. Ja se menee ruumissäkkeen. Pitääks mä ottaa tästä kiinni? Piti ottaa. Ota kiinni, noniin. Eli tää vie meidät jonnekin. Ou! Oh. Okei, nyt ei kannata päästä varmaan irti. Joo, missä mä oon? Ou. Oh. Aika siistiä. Hää? Mikä tuo on? Se on kokki. Ah, oh, niin tässä pelissä oli kokki. Joo, itse toi on oikeastaan... Just te näette, niin tuo taustalla ylhäällä läskään kokki. Wow. Täällä on paljon ruumissäkköjä. Joo, niin tässä pelissähän on kokkeja. Tai ainakin kokki, en mä tiedä, useampi. Joo. Ei kun siis... Hetkinen, mulla on nälkä. Mä olin just lopetamassa tätä videon, mutta näköjään mä lopetan tätä videota, kun siksillä on nälkä taas. No, syö jo näistä ruumissäkeistä. Sori, mä oon niin sairas ihminen, että mä sanoin just ehdotin tota. Eli mitäs mä... Hei, rotta! Mä vihaan sua, rotta. Sun takia. Mä säikään niin sinä. Okei, siksi sulla on taas nälkä. Okei, tässä on hiirenloko. Mitäs mä menen tohon? Mä en tapahdu mitään. Mä pitää varmaan syödä tuo rotta, tai ainakin saada se kiinni. Täältä tullaan, rotta. Nyt on nälkä taas. Ei ole kauhean, että kuultaisi nälkää. Oi! Ei, jumalation. Taas täällä taustalla on se musiikki. Siis se rotta jäi hiiren loukkuunkin, tai rotan loukkuun, mikä ikinä onkaan. Älä sanoa, mitä syödä toi. Mä sinänsä haluan syödä ton, koska mä säikähdin ton rotan takia yhdessä kohtaa, mutta... Siksi et sä voi
Syövä joku näistä ruumissa? No okay, ihan sama. Syödään se. Rotan lihaa. Ihmislihanrottaa kakkaa. Okei. Mä just syön. Oi hitto, kun se kittu tossa. No periaatteessa ihan hyvä. En mä tiedä kuoleeko hiirenloukkuun mitenkään, mutta se kitu vähän niinku tossa. Mä oon pohjalla rotta. Siksi sä oot hirviö. Sä tiputit monon Huitsin Nevadaan. Sä lämmitelit käsiä tohtorin, kuolleen tohtorin tuhkalla. Ja sitten sä söit just tässä kuin rotan. No, siksi kun tää duu, mutta siksi kun ei vaan mulla muuta. Päätetään tähän tää video. Ensi kerralla jatketaan meidän matka. Luotaan sitten, kun törmätään kokkiin. Ja mä peitän tän rotat, ettei tätä ärsyttää yhtään. Ja tosiaan joo, siinä oli tää Litnoat meidän yksi video. Toivottavasti piditte. Voitte myös laittaa tykkäystä tälle videolle, se on täysin ilmaista. Ja jos piditte tätä videosta, niin laittaa tykkäystä, voitte laittaa. Ja jos pidätte mun kanavan videoista ja sisällöstä ylipäätänsä, niin voitte laittaa tämän kanavan tilaukseen. Se on täysin ilmaista myös. Ja mä arvostan sitä todella paljon. Voitte myös laittaa sen killon päälle sitä tilausnapin vierestä tilauksen jälkeen. Niin saatte aina ilmoituksen, kun tulee uusi video, ja tämä on se aina ensimmäisen joukossa. Ensimmäisten joukossa, kun näkee mun uuden videon. Joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on. Holy shit, mä näen melkein Sixin kasvot. No, siihen asti se on. Moikka! Jee! Mä oon pahoilla rotta. Mä oon kauhean ihminen.